Namaste, ihanat joogit. Tänään me lähdetään tässä dynaamisessa flowssa tasapainottelemaan ja hoitamaan meidän chakroja. Eli joogafilosofia sekä intialaisen lääketieteen ajurvedan mukaan chakrat on meidän energiakeskuksia, jotka sitten vaikuttavat meidän niin fyysiseen kuin henkiseen ja emotionaaliseen hyvinvointiin. Niissä saattaa olla joskus tukoksia, joten me lähdetään avaamaan sitä meidän omaa energiakehoa ja hoitamaan itseämme kuntoon ja uskoa, että tunnin jälkeen teillä on aivan vallottava olo ja tykkäätte tästä. Meillä on myös muutaman päivän päästä tulossa semmoinen yin-jooga-tunti, joka käsittelee chakrojen tasapainottamista. Eli jos olet suuri jinsteri niin kuin minäkin, niin muistahan sieltä painaa sitä kelloa tai tilaa kanava, niin saat heti ilmoituksen, kun tämä seuraava tunti on sun käytössä. Mutta pidemmittä puheitta, lähdetään tähän tuntiin energisesti virtailemaan. Aloitellaan ristiistunnasta. Ja voit hetkeksi laskea kädet sieltä syliisi, sulkea silmät, suljet silmäsi, pidä selkä pitkänä, kuvittele, että energia vetää sua päälaista ylöspäin ja samalla lantiostasi juurut alaspäin ja luot yhteyden maahan, maahan joka aina kantaa sua ja tosissaan sussa on ne kaksi erilaista energiaa, se juurruttava maahan menevä energia, alaspäin menevä energia ja sitten se ylöspäin vetävä energia. Kaikki kohtaa sun keskustassa, sun sydämessäsi. Sydänchakra, meidän rakkauden keskus. Hengittelet rauhassa, tunnet yhteyden maahan. Tunne yhteyden yläpuolellesi taivaaseen ja universumiin. Ja jätät mielestäsi kaiken, mikä ei tätä hetkeä kosketa. Menneisyys, tulevaisuus, työasiat, perheasiat, kaikki jää mielestä. Ja oot vaan tässä omassa harjoituksessa viettämässä omaa aikaa, oman itsesi kanssa. Rentoutat hartiat. Rentouta kasvot. Hengität rauhallisesti, mutta hieman syvempää kuin normaalisti. Hengitä syvää sisään ja tunne, kuinka energia virtaa sieltä päälaasta ihan alas asti lantiopohjaa sisähengityksellä. Ja ulos hengityksellä sieltä lantiopohjasta ylös ja sieltä päälaista ulos. Toista vielä pari kertaa. Hengität sisään lantiopohjaa asti. Hengität ulos lantiopohjasta päälakea kohti. Viimeisen kerran. Hyvä. Avataan silmät ja lähdetään nyt vähän pyörittelemään tätä meidän energiaa. Elikkä esimerkiksi kundaliini-joogassa, joka perustuu tosi paljon niin kuin chakroihin ja tähän kundaliini-energiaan, joka virtaa meissä, niin heillä on tapana useasti aamuisin tehdä just tämmöinen sarja, että sä lähdet vähän sen sieltä niin kuin pyörittelemään sun ylävartaloa sen lantio yllä. Elikkä me saadaan sieltä energiaa kiertämään ja pyörittelet, herättelet selkärankaa, hierot ruoan sulatuselimistöä. Pyöriminen voi olla joko sitten pienempää tai laajempaa ympyrää. Kuvittele, että sä saat sieltä se energia liikkeelle. Huomaa, miltä susta tuntuu. Miten kaikki pyörii siellä lantiopohja yläpuolella. Pidä huomio lantiopohjassa. Vaihda myös suuntaa. Lähde pyörittelemään toiseen suuntaan.
Hyvä. Pala takaisin keskelle ja pyöräytetään nyt jalat sieltä taakse ja siirrytään konttausasentoon. Eli konttausasennossa pidät ranteet nätissi siellä hartioiden alapuolelle, paina kämmenet tiukasti lattiaan, vedät napaa kiinni selkään ja tunne se yhteys maahan, nyt tunne kädet lattiassa, tuo varpaat alle. Ja nouset hetkeksi alaspäin katsovaa koiraa, pyöristä vähän selkää, paina kämmeniä lattiaan. Ja sitten lähdet kävelyttämään sieltä kantapäitä ylös ja alas sun alaspäin katsovassa koirassa. Pidä selkä pitkänä, pidä kasvot rentoina ja kävellytä kantapäitä ylös alas, jalat on lantion leveydellä. Alaspäin katsova koira on erittäin maadottava asento. Eli aina kun asennoissa meillä on kädet jalat maassa, niin ne tasapainottaa sitten juuri chakraa, meidän turvallisuuden keskusta. Hyvä. Ja sitten laske polvet. Tuo jalkapöydät lattiaan ja ota hetkeksi lapsen asento. Taas toinen tämmöinen ihanan maadottava asento, jossa luodaan yhteyttä sitten luontoon, äiti maahan, tähän planeettaan, meidän omiin juuriin. Hengitä syvää sisään, ulos hengitys. Seuraavalla sisään hengityksellä siirryt konttausasentoon ja lähdetään lehmäkissaan. Nosta seuraavalla sisään hengityksellä katsetta. Ulos hengityksellä pyöristä selkä, laske katse alas napaa. Sisään hengityksellä katse nousee. Käännä ojentaja taaksepäin, ulos hengityksellä pyöristä selkä. Tuo nyt huomiota jo sun tähän suhdekeskukseen sakraalishakraa, eli navan alapuolelle, ja tunne se liike. Vesi on elementtinä tässä chakrassa, joten koita tuntea se liikkeen virtavuus. Eli kuinka sä virtaat sieltä lehmästä kissa-asentoon. Ja otetaan vähän sitten laajempaa kulmaa. Tähän voi tuoda varpaat talle. Seuraavalla sisähengityksellä nosta katsetta. Ulos hengityksellä paina lantiota taakse. Voit astua käsiä vähän eteenpäin. Sisähengityksellä lähdet tuomaan lantiota eteenpäin. Tunne, kuinka lantio lähtee kohti lattiaa ja kasvot nousee vähän ylöspäin. Ulos hengityksellä paina lantio taakse. Sisähengityksellä työnnä itteesi eteenpäin. Ulos. Ja paina lantiota taakse. Sisähengityksellä kun aalto, rullaat eteenpäin, tunne se vesi, elementti ja virtavuus. Ja ulos, lähdetään viimeisen kerran taakse. Sisähengityksellä rullaa ittees eteenpäin. Hyvä. Siirry täältä alaspäin katsovaa kohta lantio. Ja sisähengityksellä lähden nostamaan oikeata jalkaa, koukista oikea polvi. Hyvä. Ja sitten ota pitkä askel, astu oikea jalka oikea kämmenen ulkopuolelle. Näin. Laske sieltä hetkeksi vasen polvi. Tuo vasenta kättä hieman eteenpäin. Lähet tuomaan oikeata kättä taakse. Kurkkaat sinne taaksepäin. Ja sitten takaisin. Hyvä. Ja lantioavaus tasapainottaa aina meidän sakraalichakraa, tätä meidän tunne- ja suhdekeskusta. Ja takaisin. Viimeisen kerran nosta käsi. Ja laske. Oikein hyvä. Nosta vasen polvi ja kävele tänne kohti vasenta, kohti maton takaosa ja ota pieni sivukyykky. Taas tämmöinen upea lantioavaus. Hengitä. Hyvä. Ja rullaat sieltä itsestä takaisin eteen, tuo kädet alas lattia ja ota askel alaspäin katsovaa koiraa.
Tehdään sitten toinen puoli. Sisähengityksen, nosta vasen jalka ja koukista vasen polvi. Avaa vähän lantiota sinne vasemmalle. Paina kämmenet tiukasti lattia. Suorista vasen jalka ja ota pitkä askel. Vasen jalka astuu vasemman kämmenen ulkopuolelle. Laske oikea polvi. Pyöräytä sieltä vasen käsi taakse. Ja vasen käsi eteen. Vielä kaksi kertaa, sisähengitys ja ulos. Viimeisen kerran, sisähengitys ja ulos. Hyvä. Nosta oikea polvi, kävele sivukyykkyy tänne kohti maton takaosaa. Kantapää joko maassa tai sitten kantapää ylhäällä. Se vähän riippuu siitä omasta nilkasta, miten notkealta tänään tuntuu. Tunne venytystä pitkin sisäreittä ja lantiota. Sitten lähdetään palailemaan. Kävele täältä takaisin eteen, kädet lattiaa tukemaan ja astut. Alaspäin katsovaa koiraa. Hyvä. Koukista sitten vähän polvia. Kurkkaat sinne sormiin. Ota askel maton etuosaan. Ulos hengityksen, laske päätä. Paina jalkapohja tiukasti alas lattia ja sisähengityksellä nouset ylös. Tuu kurkkaa sinne sormiin ja sitten vapauta kädet yhteen sydämelle. Tuodaan kädet tähän vatsakohdalle. Eli vähän tänne sydämen alapuolelle. Ja ota yhteys nyt sun vatsaan, eli sun sisäiseen voimakeskukseen, solar plexus chakraa. Tunne se lämpö, se voima, se aurinko sisälläsi. Ja otetaan sitten sarja meidän seuraavalle chakralle, solar plexukselle. Sisähengityksellä tervehdit aurinkoa. Ja ulos hengityksellä ota eteenpäin taivutus. Sisähengityksen nosta katsetta. Kädet voi tuoda myöskin säärille. Ulos. Astu oikea jalka pitkälle taakse. Oikein hyvä. Sieltä ponnistat oikein siellä oikean jalan varpailla. Tuo käsiä taaksepäin. Sisähengityksellä kädet eteen. Vatsalihakset tiukkana. Oikein hyvä. Kurota kädet vielä taakse. Ja kurota kädet eteen. Ihan kuin yrittäisit napata sieltä joku pallo tai jotain sieltä edestä. Tuo sitten kädet ylös kohti kattoa. Koukista vähän taimaista polvea. Ja sitten suorista. Hyvä. Tuodaan kädet yhteen. Otetaan selän kierto, joka on myös ihana meidän solar plexukselle. Oikea kyynärpää vasemman polven ulkopuolelle. Paina kämmenet yhteen. Paina jalat tiukasti lattia, taas lähde ponnistamaan sieltä takajalalla eteenpäin. Ja samalla sen vasen jalkapohja on tiukasti lattiassa. Paina kämmeniä yhteen. Hyvä. Ja sitten kurota kädet taas eteen. Laske kädet alas. Ja sitten me otetaan täältä sivulankku. Eli sulla on pari vaihtoehtoa, miten sä voit täältä lähteä. Mun tapa on se, että mä tuon oikean käden alas, mä käännän varpaita vähän vasemmalle ja mä astun vasemman jalan taakse. Voit myös totta kai tehdä tälleen näin, että sä lasket oikean polven ja sitten astut vasemman jalan ja otat tuetun sivulanku. Hyvä. Elikkä vasen jalka taakse, oikea käsi nousee. Ja työstät sitä sun keskivartaloa aluetta ja myöskin sun solar plexus chakraa. Lasketaan vasen käsi, lankku, hyvä vahva lankku, aktivoi keskivartalo, hengitä. Hyvä, ja sieltä chaturanga, kyynärpäät koukkuu, ylöspäin katsova koira ja alaspäin katsova koira. Jalat jää lantion leveydelle. Ulos hengitys, koukista polvet.
ota pieni askel eteen tai pieni pomppu. Ulos ja eteenpäin taivutus. Sisähengityksellä tuodaan kädet ylös. Ulos, kädet yhteen sydämelle. Lähdetään sitten vasemmalle puolelle. Sisähengityksellä tuo kädet ylös. Ulos, hengityksellä ota eteenpäin taivutus. Kurkat eteenpäin, rintakehä nousee. Ulos, hengityksen vasen jalka ottaa pitkä askeleen taakse. Hyvä. Aktivoi vatsalihakset, nouset hieman ylöspäin. Paina etumainen jalka tiukasti lattia, kurota käsiä eteenpäin. Hyvä. Vahvana. Kerran vielä kädet taakse. Ja kädet eteen. Kurota sormenpäitä eteenpäin, vatsalihakset tiukkana. Koukista hieman takapolvea. Kurota kädet ylös. Suorista taimainen polvi. Painat sieltä taas varpailla vähän eteenpäin, tuodaan kädet yhteen. Ja vasen kyynärpää oikea polven ulkopuolelle. Paina kämmenet yhteen. Hae tasapainoa painamalla se oikea jalkapohja tiukasti lattia. Ponnista taimaisella jalalla vähän eteenpäin. Rentouta hartiat. Hengitä. Hyvä. Tuut keskelle. Kurota kädet eteenpäin. Laske kädet. Käännä taas varpaita, jos haluat tuoda taimainen polvi alas lattiaan. Astu sivulankkuun. Hyvä. Vahvana. Kuvittele, että sulla on joku köysi siellä vatsa ympäri, joka vetää sitä vatsaa vähän ylöspäin. Varsinkin aktivoit sieltä sitä vasenta puolta sivuvatsasta. Hienosti. Ja lasketaan käsi. Siirry takaisin lankkuun, vahva lankku. Paina kämmenet lattiaan. Ja ota chaturanga, kyynärpäät kiinni kylkiin. Ja ylöspäin katsova koira. Alaspäin katsova koira. Hienosti. Hengitä. Sisään. Ja ulos hengityksen, koukista polvet ja kurkkaat sormiin. Ota askel ja ota pieni pomppu eteen. Eteenpäin taivutus, hengitä ulos. Sisään hengityksellä tuodaan kädet ylös. Ja ulos, kädet yhteen sydämelle. Siirrytään sitten seuraavaa chakraa ja lähdetään meidän sydänkeskukseen. Avataan vähän se sydänchakraa. Kädet on siellä sydämellä. Tunne sydämen syke. Ilmaa elementtiä, tunne se keveys, tunne hengitys. Sisähengityksellä tuo kädet ylös. Ja ulos hengityksellä ota eteenpäin taivutus. Sisähengityksellä kaatse nousee. Ulos hengityksellä astuu oikea jalka pitkälle pitkälle taakse. Laske oikea polvi ja jalkapöytä. Sisähengityksellä tuo kädet ylös. Ulos ota kaktuskädet, nosta sydän. Sisähengityksellä kurota kädet ylös. Ja vielä kerran ulos kaktuskädet. Sisähengityksellä kurota kädet ylös. Ulos, laske kädet alas. Nosta sieltä oikea polvi, paina kämmenet alas. Ja ota askel taakse lankkuun. Lankusta laskeudu kokonaan alas vatsalle. Tuo käsiä tänne kylkien viereen. Hae kyynärpäät kiinni kylkiin. Aktivoi jalat. Sisähengityksen koobra. Ulos ja alas. Sisähengityksellä avaa sydän. Ja ulos ja alas. Vielä kerran. Sisähengitys nosta.
Ja ulos ja alas. Työnnä täältä itsesi alaspäin katsovaa koiraan. Lantio nousee, kantapää piilossa varpaitte takana. Nosta sisähengityksen oikea jalka. Ulos polvi kohti rintaa ja askel mato etuosa. Hyvä. No, ponnahda sieltä vasen jalka ylös. Sydänchakraan kuuluu myös paljon tasapainoilua, eli saat lähteä tulemaan sieltä ylös, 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 kädet yhteen sydämelle. Jalka joko polve ala tai polve yläpuolelle. Puu asentoon. Katse lepää yhdessä pisteessä. Päälaki vetää ylös. Jalka juurtuu alas. Peukalot luo yhteyttä sydämeen. Hyvä. Polvi keskelle, jalka alas. Vaihdetaan puolta. Sisähengityksellä kädet ylös. Uloshengitys eteenpäin, taivutus. Sisähengityksellä katse nousee. Ulos, astu sun vasen jalka taakse. Laske vasen polvi, jalkapöytä. Sisähengityksellä kädet ylös. Ulos, kynäpäät sivulle, sisähengityksellä ylös ja ulos. Sisähengityksellä tuo kädet ylös ja kädet alas. Tuo vasen polvi ylös, astu taakse. Hyvä. Tällä kertaa alaspäin katsova koira ensin. Sieltä polvet tulee alas. Ja otat sulavaa sydämme, jalkapöydät alas, astu kädet kohti maton kulmia. Laske otsa alas lattiaan, hengitä muutaman kerran. Rentouta hartiat. Ja sitten paina kämmeni alas lattiaan, lähde työntämään lantiota eteenpäin. Laske lantio alas. Hyvä. Ota käsiä vähän eteenpäin. Aktivoi taas jalkalihakset, pakarat ja nosta itsesi ylös hyljeasentoon. Ulos, laske alas. Sisähengityksellä taas ylös. Ja ulos ja alas. Tuo kädet rinnan viereen. Työnnä itsesi taakse. Alaspäin katsova koira. Alaspäin katsovasta koirasta lähden nostamaan vasen jalka. Ulos, tuo polvea kohti rintaa ja ota pitkä askel sinne käsien väliin. Täältä taas siirrytään puuasentoon, jos mahdollista, niin oikea jalka ei edes kosketa lattiaa. Voit tuoda jalan joko polve ylä tai polve alapuolelle. Kädet yhteen sydämelle. Hengität rauhallisesti. Katse lepää yhdessä pisteessä. Oot tasapainoinen. Oot läsnä. Rauhallinen. Oikein hyvä. Ja lasketaan jalka alas. Ja lähdetään seuraavaa chakraa. Otetaan yhteys meidän kurkkuun. Nyt sisähengityksellä tuo kädet ylös. Ja ulos hengityksellä eteenpäin taivutus. Sisähengityksellä katse nousee. Ulos ota askel alaspäin katsovaa koiraa. Laske sun polvet ja käy hetkeksi istumaan kantapäille. Jos tämä tuntuu pahalta nilkoissa tai polvissa, niin voit myöskin ihan vapaasti ottaa sieltä ristiistunnan. Kädet lepää siellä sylissä. Lähde tuomaan leuka alas rintaa. Pyörätä päätä oikealle. Tunne sun kurkualue. Leuka alas. Ja päätä vasemmalle. Leuka alas.
Tuo pää takaisin ylös. Hyvä. Risti sormet selän takaa. Hengitä syvää sisään. Avaa rintakehä ja nosta leukaa ylös kohti kattoa. Vapauta leuka. Vapauta kädet. Sä voit avata polvia nyt vähän isommalle, noustaa sinne polvien varaan. Otetaan kameliasento, eli sä voit tuoda kädet joko sinne alaselälle, tai jos haluat, niin sä voit myöskin tästä lähteä vähän pidemmällekin. Mutta aloita kuitenkin nostamalla rintakehää ylös, työnnä lantiota eteenpäin samalla, kun vedät häntäluuta alaspäin. Jos haluat, voit laskea kädet sieltä kantapäille, tuo lapaluita yhteen, nosta leuka ylös, tunne kurkku. Hengitä. Kädet takaisin alaselälle. Ja palaat takaisin alas. Siirrytään seuraavaan chakraan. Lasket kädet alas. Kävele kädet eteen ja tuot otsan alas. Kolmas silmä. Se kohta otsasta, joka koskettaa lattiaa, ohjaa huomio siihen alueeseen. Tunne värähtely, tunne energiaa siellä otsa-alueella. Nosta kasvot sieltä, kävele kädet tueksi ja sitten pyöräytä jalat eteen. Käydään loppuasentoon shavasanaan. Eli tosissaan kruunushakralle ei olekaan mitään asentoa. Varsinaisesti päällä seisonta voisi olla yksi, mutta sitä me ei tänään tehdä. Mutta sanotaan, että jos tätä meidän kruunushakraa haluaa tasapainottaa, niin shavasana on sellainen täydellinen asento siihen. Jotenka laske kädet vartalon viereen. Sulje sun silmät. Ohjaa huomio ihan siihen päälakeen. Tunne maa allasi. Tunne taivas ylläsi. Kaikki se energia, joka virtaa sun ympärillä ja sun sisällä. Rauha, valo ja rakkaus. Taas kun hengität sisään, koita kuvitella, että sä hengität sen päällä ja kautta alas sinne lantiopohjaan. Täytät sun sielosi uudella energialla ja kun hengität ulos, niin sieltä häntäluusta ylös kohti päälakea ja sieltä ulos. Tuodaan sitten jalat yhteen. Tuo kädepää yläpuolelle ja hengitä vielä kerran ihan super syvää sisään. Päivä syvin hengitys. Ehkä haukotuttaakin vähän. Päässyt rentoutumaan. Ulos hengityksellä alat polvet rintaa kiinni. Tunne sun oma keho, tunne sun energia. Mitä sä voit juuri nyt? Täältä joko sivukautta tai ihan vaan pyöräyttämällä tullaan ylös istumaan. Voit pitää silmät vielä kiinni, jos haluat tuoda kädet yhteen sydämelle.
huomaa se tasapaino itsessäsi, kiitollisuus kehossasi ja sydämessäsi, kun otit aikaa itseäsi hoitaakseen. Kiitos sulle, kun joogasit mun kanssa. Namaste. Iso kiitos ja on tosi ylpeä, jos jaksoit loppuun asti ja kerro mulle sitten vähän mielipiteitä. Mä niin tykkään lukea aina kaikkia teidän ihania kommentteja. Ne jokainen merkitsee mulle suunnattomasti ja arvostan sitä, että sä joogaat mun kanssa ja muistahan jatkaa joogausta, muista pyytää kavereita sun mukaan joogaamaan. Iso kiitos, höpötykset sikseen. Nähdään seuraavassa joogassa. Tosissaan se Chakra Yin on tulossa muutamien päivien päästä tänne. Aivan ihana harjoitus, joka samalla tavalla tasapainottaa meidän chakrasysteemiä. Ihaninta päivänjatkoa. Moikka!